Mä oon nyt tullut tänne Vaasan yliopistolle, mutta mitäköhän täällä oikein tehdään? Tuu tänne, niin näytetään vähän paikkoja. Ova. Missä me oikein ollaan nyt? Me ollaan nyt täällä meidän tiedekirjasto Tritoniassa. Tää on meidän suurin auditorio. Tänne voit tulla vaikka pelaan biljardia. Missä me nyt ollaan? No, me ollaan täällä Tuttiksen saunalla. Eli voiko me siis saunoa Vaasan kampuksen pihalla? Voit. Meillä on täällä myös oma pelihalli.